Viha ajaa ihmiset toisiaan vastaan. Rakkaus peittää paljutkin rikkomukset. Matteuksen evankeliumista. Jos te annatte toisille ihmisille anteeksi heidän rikkomuksensa, antaa myös taivaallinen Isänne teille anteeksi. Mutta jos te ette anna anteeksi toisille, ei Isännekään anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Taivaallinen Isä, sinun rakkautesi on suurempi kaikkea pahaa. Sinun kärsivällisyytesi pitkämielisempi kaikkea vihaa. Sinun armahtavaisuutesi vahvempi sydäntemme kovuutta. Me rukoilemme sinua, muuta ja uudista meidät, että rakastaisimme toisiamme niin kuin sinä rakastat meitä. Antaisimme toisillemme anteeksi, niin kuin sinä annat anteeksi meille. Anna sovituksen voiman muuttaa kärsivä maailma. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Filippiläiskirjeestä. Rukoilen myös, että teidän rakkautenne kasvaisi ja yltäisi yhä parempaan ymmärrykseen ja harkintaan, niin että osaisitte erottaa, mikä on tärkeää. Säilyisitte puhtaina ja moitteettomina odottaessanne Kristuksen päivää, ja tuottaisitte Jumalan kunniaksi ja kiitokseksi runsain mitoin hyvää hedelmää, jonka saa aikaan Jeesus Kristus. Jäämme sinun hoitoosi, sinun rakkauteesi, sinun läsnäoloosi, nyt ja aina. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.